Terve. Joo, tosiaan on Jarkko Vesiluoma. Toimin Elisalla Cyber Security Architect roolissa ja kehitän noita hyökkäävän tietoturvan palveluita ja sitten SOC-palveluita. Ja kerron niitä hyökkäysdemon, eli meen killchainin vaiheiden mukaisesti tällaisen simuloidun hyökkäyksen läpitte. Eli että miten se hyökkäys voi sinne yrityksen verkkoon mennä. Ja tässä ensimmäisessä vaiheessa, mikä killchainissa on, niin on recon vaihe, eli tällainen tiedusteluvaihe. Ja tässä vaiheessa sitten toi hyökkääjä tekee tiedustelua, jossa se selvittää, että mitä palveluita sillä yrityksellä on, mitä avoimia portteja niissä palveluissa on, mitä kaikkia palveluita niissä porteissa pyörii, mitä kaikkea laitteita siellä on ja niin edespäin. Tämän lisäksi hyökkääjä tekee open source intelligence tiedustelua, eli käy läpi niitä yrityksen web-sivuja, kerää sieltä tietoa, että mitä on yrityksen työntekijöitä, kerää kaikenlaista tietoa niistä yrityksen työntekijöistä, ja tämän lisäksi niiltä käy sitten näitä avoimen tiedon lähteitä läpi, eli esimerkiksi LinkedIn, Facebook, Twitter, Instagram. Yrityksen työntekijät laittaa niihin kaikkiin tietoa itsestään, yritys laittaa itsestään tietoa niihin, ja tätä tietoa hyväksi käyttämällä päästäänkin sitten seuraavaan vaiheeseen, eli weaponization. Tässä vaiheessa hyökkääjä tekee sitten jonkun haittaohjelman, eli tekee jonkun semmoisen sen rekonvaiheen tietojen perusteella sen hyökkäyksen, valmistelee sen hyökkäyksen, eli minkälainen haittaohjelma sinne uhrille, uhriyritykselle lähetetään. Tässä simuloidussa tapauksessa yritys on nostanut esille, että nyt siellä on niitä uutta henkilöstörahastoa niitä tulossa heille, ja sitten hyökkäjä käyttää sitä hyväksi ja lähettää dokumentin, Word-dokumentin, jossa on makroja, ja lähettää tällaisen viestin siinä niin, että sähköpostin mukana, missä on, että henkilöstörahaston palkkio, ja sitten yrittää saada sitä uhria enaploimaan ne makro-ominaisuudet siitä Wordista, että siellä taustalla olevat niitä makrot suorittuu. Ja tuossa alhaalla näkyy sitten sekalaista kirjainmerkkiyhdistelmää, joka on nyt kryptisesti Base64 enkoodattu, ja se on tosiaan se salattu mukamas dokumentti, mikä tässä on. Seuraavassa tämän jälkeen, kun niitä hyökkääjä on tehnyt tämän näin, niin siirrytään delivery-vaiheeseen. Eli tässä vaiheessa hyökkääjä lähettää tämän sähköpostin sille uhrille, ja tässä tapauksessa on käytetty salasanasuojattua chip-pakettia sen takia, että se menee kaikista muureista ohitse. Mikään virustorjunta ei huomaisi sitä, koska ne ei pääse tunnistelemaan sinne salasanasuojatun chip-paketin sisälle. Ja tässä on nyt kohtuullisen hyvällä suomen kielellä kirjoitettu sähköposti myös mukaan, että pitää tarkistaa tiedot tuosta palkkiosta, että palkkio tulee perille asti. Tässä vaiheessa voidaan sitten tätä delivery-vaihetta voidaan myös lähettää esimerkiksi USB-tikulla, tavallaan niin kuin tiputella sinne yrityksen pihalle ja, tai lähimaastoon, antaa jotain USB-tikkuja suoraan yrityksen työntekijöille, jossa voi olla suoraan sitä Word-tiedostoja, ja nyt esimerkiksi ollaan nähty tämä uusin Office-haavoittuvuus, jonka perusteella pelkästään se, että siihen dokumentin päälle olisi vienyt hiiren, niin olisi riittänyt, että se hyökkääjä olisi saanut sen yhteyden sinne uhrin koneelle. Eli tässä vaiheessa päästään tänne exploitation-vaiheeseen, ja tässä nyt hyökkääjän kone odottaa yhteyttä siltä uhrilta, ja uhrin kone ottaa sen yhteyden sinne hyökkääjälle, ja tässä nyt se yhteys on muodostunut, ja hyökkääjä saa sen komentoyhteyden sinne uhrin koneelle. Ja tässä vaiheessa hyökkääjä pystyy tehdä mitä tahansa
siellä uhrin koneella sen uhrin käyttöoikeuksien mukaisesti. Ja tästä jatkuisi eteenpäin sitten sillä, että hyökkääjä tämän yhteyden saatuaan pystyy korottamaan niitä käyttöoikeuksia ja sitten saamaan esimerkiksi admin-oikeudet sinne. Tai sitten lähtee esimerkiksi hyökkäämään muita yrityksen verkossa olevia laitteita vastaan jo tässä vaiheessa. Mutta ennen kuin siihen mennään, niin hyökkääjä asentaa kuitenkin sen haittaohjelman tai jonkun malvaren sinne uhrin koneelle. Eli tässä installation-vaiheessa tämä hyökkääjä saa sen yhteyden pysyväksi sinne uhrin koneelle. Eli aina, vaikka tämä uhri käynnistäisi sen koneen uudestaan, niin se uhrin kone ottaa sen yhteyden takaisin sinne hyökkääjälle ja sillä lailla hyökkääjä pystyy aina uudestaan tekemään siellä toimintoja. Tämän jälkeen, kun tämä pysyvä yhteys on luotu siihen hyökkääjä ja uhrin välille, niin mennään tähän command and control-vaiheeseen, jossa sitten se hyökkääjä rakentaa sen komentokanavan, jolla se pystyy käskyttämään sen uhrin laitetta ja pystyy esimerkiksi hallita sitä uhrin laitetta, tehdä sille niitä toimintoja, tehdä lisää hyökkäyksiä sinne asiakkaan verkkoon, pivotoida asiakkaan muihin laitteisiin, eli esimerkiksi nyt siirtää sitä omaa hyökkäyspistettään uhrin muille koneille tai sitten esimerkiksi muihin palvelimiin siinä uhrin verkossa. Ja tätä kautta sitten päästään tänne actions-vaiheeseen, jossa sitten tämä hyökkäjä rupeaa tekemään niitä toimintoja siellä uhrin verkossa tai uhrin koneella. Tässä vaiheessa päästään siihen tyypilliseen malvaren huomaamisvaiheeseen, niin kuin visuaaliseen huomaamisvaiheeseen, jossa sitten se malvare tai hyökkääjä tekee niitä haitallisia toimia, rupeaa varastamaan tietoa, salaa tietoa, esimerkiksi joku kryptomalvare, joka rupeaa vaatimaan lunnaita, yhtäkkiä koneet menee kiinni ja tämän jälkeen sanotaan, että maksa näin ja näin paljon bitcoineja johonkin tilille. Yksi vaihtoehto on sitten se, että se hyökkääjä tai malware vie sitä tietoa ja sitten tuhoaa sitä ja vaatii joka tapauksessa niitä lunnaita, että niitä tietoja ei julkaista tai sitten anneta eteenpäin, myydä eteenpäin. Esimerkiksi käyttäjätunnukset, käyttäjätiedot on tällaisia, jotka on hyvää kauppavaluuttaa jossain pimeillä markkinoilla, ja niillä on hyvä kiristää sitten yrityksiä. Ja tästä voisi sanoa sitten tietenkin sen, että niitä ei ikinä kannata maksaa, niitä lunnaita, se vaan kannustaa niitä hyökkääjiä tekemään tällaisia toimintoja uudestaan ja uudestaan. Tähän päättyy oikeastaan tämä demo, mutta tämä on hyvä esimerkki siitä, miten tällainen hyökkäys etenee yrityksessä tai verkossa, jossa ei ole mitään valvontoja ja näin ollen hyökkääjä pääsee huomaamattomasti siellä tekemään ja mielivaltaisesti tekemään toimintoja ja siihen ei päästä ollenkaan väliin ennen kuin on liian myöhäistä.